Tämä tässä. Tämä hiiren paska tässä on Luxemburg. Noin Forssan kokoinen alue. Tietäkää te, että tälläkin hetkellä siellä vittuillaan meille ankarasti. Ei. Mä oon kuullut juttua, että nämä pienimmät on kaikkein pahimpia. Et kun näitä saa niinku isoja, niin sit ihmiset aina tekee sen virheen, että ne on silleen, että otetaan toi pieni. Ja se pienin on nimenomaan silleen, että se kaikki on kompressoitunut ja tiiäks silleen niinku oikein. Mä katon tota, niin mun rupee jo sylkirauhaset tulee silleen, että please lopeta jo, ennen kuin edes aloitat. Mä en nyt halua mitään mainostella enempää, mulla on tosiaan täällä tämmöstä. Toi näyttää hassulta. Miten tää nyt sanois? Suojaa, apua, semmoista. Holy shit, mä täytyy laittaa mun kännykkä lataukseen. Be back. Ihan pieni hetki, mä vedän sen saman tien tos. Kun mä tarviin lisää, niin mulla on tossa tällainen vatin jätski, mitä mä sit tungen suuhuni. Tosiaan, tässä pikku paskiaisessa on noin 1,000,000 SHUta, eli Scovillen Heat Unittia. Jos nyt ruvetaan matematiikkaa tekemään, niin se on 3-4 kertaa niin tulinen kuin se habanero, mitä muun muassa minä, Lakko, Eetu, Ulttis, kaikki nää on vetänyt siinä, kun mä haastin ne Misteri-allot, herbat ja muut. Niin tässä vittu. Ja mä meinasin kuolla niitten karkkien kanssa ja hetki. Terä silleen, että kaiken lisäksi samalla kun mä syön tän Nagamoritsin, niin mun täytyy pelata Choice Chamberia. Kuulostaako se hyvältä? Mun täytyy niinku siinä vielä onnistua. Ja kun mä pääsen tasoon 10, henkilökohtainen haaste, kun mä pääsen tasoon 10, niin mä saan vasta tarttua näihin juomiin. Okei? Okay? Koska eihän siinä ole mitään järkeä, että mä vaan saman tien, mä syön sen, niin mä silleen, hei, tää on kuumaa! Tiedätkö? Eiks niin? Ja koko se aika, koska tää on meidän tavoite, tää oli meidän ultimate tavoite. Koko se aika, mulla täytyy olla nenäpäivä, nenässä. Representing. Yo! Peace. En mä tiedä. Murha kaukalossa. Tässä on huono puoli se, että mä en saa henkeä, kun tää on tässä. Mulla olisi täällä toinen nenä. Itse asiassa nenäception. Tää nenä menee nyt tän nenän päälle. Eli tää nenä on nyt tän nenän nenänä. Sitten mulla on tuplanenä meininki tässä näin. Kaiken lisäksi vielä. Mulla on vielä tää kolmas nenä, mikä on tässä. Mikä vaikeuttaa mun nenämäisyyttä ja näkemistä. Kyllä nyt kelpaa. Pelle Hermaninkin kalpenee tässä vittu. No niin. Kato 3. Triforce nenä vittu. Ei voi muuta kuin onnistua. Mitä sä siellä hihittelet? Tää on vakava juttu. Tää on nyt. Okei, ehkä yksi riittää. Tää on ihan tarpeeksi vaikea muutenkin hengittää, saatana. Rupeeks olemaan? Rupeaa aika hyvän näköistä. Joo. Se on. Voit mennä puhelimen ääreen valmistautumaan ambulanssisoittoon. Tässä on vatin jäätelöä, mitä mä aion myöskin todennäköisesti jossain vaiheessa. Voi pojat joo. Tässä on nyt semmonen juttu, että mikäli toi on niin kuumaa ja hottia kuin mitä ihmiset väittää ja uhoo, niin mä en tätä testais kotona. En niinku sit missään olosuhteissa. Itse asiassa mä jätän sen näin isoksi.
Eli kiitos kaikille, jotka on lahjoittaneet meidän nenäpäivälle. Mä itse asiassa twiittaan tän vielä nopea. Koska jos jotkut meni pois hetkellisesti. Mä ottakaa nyt sen verran vielä. Turpa kiinni. Mä ottakkeen nyt sen verran. Mä oon pahallani, että mä ehdin noita twiittejä lukemaan. Niitä on nyt vissiin 500 odotus. Niitä on 780 nyt tähän mennessä tullut, mitä mä en oo tarkistanut tai lukenut. Et ehkä mulla on jotain tekemistä ennen kuin mä uinun uneen. $5,000. Mistä tavoite täyttyi. 5,000 euroa. Yli 5,000 euroa. Kassassa. Oho, kiinni jäin. Rauski nauttii. Ja te voitte muuten moikkailla nyt tonne taustalla. Koska teillä on... Mennään hetki muuta. Niin tässä oli tää. Fuck, mä unohdin aivan täysin. Mun täytyy laittaa monitor capture. Joo. Eli kaikki varmaan muistaa säännöt, jos ei. Niin mä koitan parhaani mukaan selittää sitä. Nauttii pian Naga Moric. Only on Lappa Stream. Only in America. Hi YouTube. Niinpä. Sillä aikaa kun en mä saa yhtään niinku. Tavoite täyttyi. Rauski nauttii pian Nagamoricin Only on Lappa Stream. Sinne meni twiitti. Sitten odotetaan vielä hetki. Koska tää on todennäköisesti sellainen, mitä kaikki haluaa nähdä. Nagamorici löytyy tästä. Tehdään silleen, että mä vähän kasvatan itteeni sitä varten, että näette sen reaktio ja sen naaman, tiiäks, kun se vaan rupee yksinkertaisesti muuttumaan ja... Se vaan niinku... It's just gonna happen. Katsotaan katsojaluvusta vaikka. Sitten kun on 8500 katsojaa. 8500 katsojaa. Antakaa chatin vaan mennä, koska tää on nyt tää peli. Tää on nyt tää Choice Chamber peli, eli älkää pistäkö sub-only modeen, ellei mä erikseen pyydä. 8500 katsojaa. Nagamorici lähtee nassuun. 3. No okei, mä selitän vielä. Et mä vedän Nagamoricin, mun täytyy päästä 10. kenttään tässä, ennen kuin mä saan koskea mihinkään näistä oljenkorsista, mikä helpottaa sitä tuskaa. Voitko laittaa edes hanskat? No, just. No mä hain hanskat sit. Tai jonkun pihdit tai jotain. Jotain, millä mä saan tosta kiinni. Syömäpuikot! Haso. Ha. Good fortune, maybe, good fortune. Ei niin hyvää fortune. Oh shit. Eli. Itadakimasu. Saanko siitä kiinni jotenkin? Hyvä. Mä syön tän Nagamoricin, missä on nyt 1,000,000 SHUta, eli Scovillen Heat Unitia. Se on 3-4 kertaa niin tulinen kuin normaali habanero. Esimerkiksi se, mikä mä vedin siinä yhdessä videossa, missä mä meidän synttäristriimiä mainostin ja sit haastin muita tubettajia. Tää on niin paljon tulisempi. Mun täytyy päästä 10. tasoon ennen kuin mä saan koskea maitoon tai muuhun. Teidän avullanne mä pääsen. Katsotte vaan tonne yläoikealle. Siellä on teille nimenomaan näitä, mitä te pystytte kirjoittamaan chattiin. Tuolla kaukana. Te pystytte kirjoittamaan mulle chattiin apua ynnä muuta.
Let's do this, guys. One final showdown. 3, 2, 1. Oh god. Okei. Ensimmäisenä. Otakaa mulle ase. Ai saatana, mä unohdin. Tässä käy tälleen. Antakaa se vittun ase mulle nyt. Joku ase. Oh my god. Mä ei edes pidä tehdä tätä. 10 on liikaa. Oh my god, tää on... Oota polttaa liikaa. Oota polttaa liikaa. Woo! Let's go, bitches! Kiitos, kiitos. Okei. Vauhtiin nyt niitten vihollistakaan. Lady Aldu, kiitos kun tulit messiin. Improvatkaa mun jumpia vähän. Auttakaa miestä hädässä! Oi, oi. Oi, oi. Oh, baby, baby! What do you want to say to me, baby? Come on, room 5 jo. Oh! Oh! Mä unohdin. Oh my god, teidän täytyy. Tehkää mun britke. Tehkää mun britke. 1-10. Oh my god. Oh. Oh. Jesus fuck, I'm on fire. Ooh. La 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 la. Oh god, my fucking everything is on fire. Kuolkaa jo. Miinus. Oh. Kuolkaa nyt vittu! Käänny ympäri, saatana masokisti! Oh my god! Kaikki mun orafissit on tulessa! Kuka idiootti ikinä tekis mitään tällaista? Ei jumalauta! Kaikki palaa! Kaikki palaa! Keskasi! 2 vielä!
Lady Alduin, sä oot mun jumalatar. Nyt 10 vielä. Se oli tällainen. Oh my god, mun täytyy vaan odottaa. Oh my fucking god, mä en pysty edes kuvailemaan tätä. Lopu jo vittu. Lopu jo! Why would anyone do this? Please lopu. Ei mitään 9C:tä. Kuolkaa kaikki. I see fire inside the mountain. I see fire. Yes! Mä en voi sanoen kuvailla, miten paljon se poltti ja polttaa.
mun alavatsassa on tyhjiö. Oh my god. Se on oikeesti... Mä pitää tätä suussa. Oh my god. Oh my god. Kiitos. Kiitos kaikille teille, jotka lahjoitte meidän hyvän tekeväisyyteen. Meidän 4 päivää. Siis musta tuntuu, että olisi pitänyt tehdä viimeisenä. Niinku ihan viimeisenä. Koska tästä tulee kyllä sellaiset afterburnit, että siinä koetellaan miestä. Saataisiko me semmonen jäätävä laeris spammi Lady Alduinille, koska se auttaa mua. Se auttaa mua siinä näistä 10 tasosta. Kiitos Lady Alduin. No niinku täällä. Tänne. Pelkkää liekkiä tällä hetkellä. Oh god. Eli se oli Nagamorits haaste. Ja mä haluan haastaa seuraavat YouTuben. Joo. Älkää huoliko, en haasta ketään. Siis, oh my fuck. Mä varmaan käydä vessassa kohta. Mä en toivo tätä kenellekään. Ei vaan niinku... Mä saatan tarvita pikkasen aikaa tästä palautumaan. Se ei vaan lopu. Te näette tämän värieron.
Niinku mä oikeesti mä söin sen habaneron, niin se oli ihan silleen niinku semi-fine, tiiäks. Tää on jäätävää. Tää on oikeesti, tää on jotain. Tää on jotain. Alkoiko kaduttaa? Ei! Ei missään nimessä, jätkät. Siis... Te teitte teidän osuuden, mä teen mun osuuden. Se on se, miten tää toimii. Ja mä oon niin huisin kiitollinen teille kaikille. 5223 euroa. Se on... Me tehtiin toi, jätkät. Me tehtiin toi. Ja mä teen kohti jotain muutakin vielä. Se ei liity hyvän tekeväisyyteen. Oh my god. Oh. Se on niinku... Mun vatsassani on tällä hetkellä tyhjiö. Se on sellainen niinku aivan ontto fiilis, sellainen niinku... Antimateria. Niin. Miettikää, me ollaan alle 800. Me ollaan alle 800 euron siitä, että Eetu hyppää bensiin. Mä en... Joo, Carolina Reaper, ei. Tää oli viimeinen. Mä voin nyt vetää tähän se linjaa. Niin mä oon yllättynyt, että mä edes pystyn pitämään tätä sisälläni tätä kautta. Se ei maistunut nimittäin miltään muulta kuin saatana Infernolta. Se meni mun suuhun siinä, kun mä niin koitin saada sen rouskausääneni. Sillä vitun sekunnilla. Se niinku pöllähti mun suuhuni. Niinku aivan kaikkialle. Mun kieli on tällä hetkellä tunnoton. Ja siinä on kylmiä väreitä. Mä oon vetänyt kohta litran jäätelää. Tää on aika rasvasta. Kyllä se helpottaa. Se helpottaa pitää tota tiiäks suussa vaan sillä. Nyt mä annan teille sen chanssin tiiäks. Mä en nähnyt Craigasmia tarpeeksi siinä vaiheessa, kun mä olin se jätski suussa ekan kerran. Saataisko me pieni Craigasm-spämmi sinne? Se on isolla K, kaikki muut pienellä. Craigasm. Anteeksi. Mä veikkaan, että mä en tuu parin päivää muuta paskantaa kuin tätä saatanan vaniljajäätelöä. Todennäköisesti samanlaisessa muodossa, tiedätkö, tämmönen... Tällaista vaan. Tää tapahtuu kohti. Okei. Kiitos vielä kerran. Mä en voi painottaa sitä tarpeeksi. Jätkää, te ootte mahtavia. Päälle 5000 euroa. Meillä yhteensä koossa. Technically, tämän streamin aikana on vasta lahjoitettu jotain... Mitäs siellä on? Jotain 800, eli tämän streamin aikana on lahjoitettu... Mitä?
4400. Periaatteessa siitä puuttuu vielä semmonen 6000. Mut menkö? Menkö? Ei se mua haittaa. Kurlaa öljyllä, ei se auta. Ei se auta, tää on ihan hyvä. Se pahin on mun vatsa. Siis mä oon tottunut siihen, että mulla on jotain liekehtivää suussa. Eikö mä sanoin 600, en 6000. Sanoin mä mukaan 6000, sori. Siis 600. Kun siellä oli kato pohjalla se 800, sitä mä tarkoitin. Siellä oli pohjalla 800, sit kun me aloitettiin tää striimi, niin sit nyt me ollaan saatu tän 5200, niin... Sitä mä tarkoitin. Anteeksi. Ei ollut tarkoitus sekoittaa. Nyt mä sanon tän. Mikäli lakko, herba, ulttis, killi, Jallu tai Eetu katsoo tätä. Hyvät herrat, jos te luulitte, että se habanero oli paha. Mä en aio haastaa teitä, koska mä tykkään teistä sen verran, että mä en haluaisi näin pahaa edes verivihollisillenikaan. Mut siis, jos te haluatte kokea jotain hyvin hirveää, niin vetäkää yksi Nagamoritsi tai Ghost Pepperi. Kyllä tää oli niinku... Kyllä tää oli hirveet. Habanero on 100 000–500 000. Tää oli 1 miljoona. En vedä enempää mitään tulisia. Todennäköisesti ikinä elämässäni, kiitoksia. Jos vedän, niin se saa olla aika helvetin erikoinen tapaus. Miten käy sun tilaaman Ghost Pepperin? Mä poltan sen. Mä poltan sen helvetin tulessa. Ja mä pakotan sen samaan syvimpään 6. ympyrään helvettiä, mistä se on tullutkin. Mulla on tämmösiä ihmeellisiä valkoisia läikkiä mun housuissani. Tosin ne oli jo ennen tätä haastetta. Ei, runkkari! Se on vaalean leipää. Oi vittu, ei oo. Oh. Mä nyt odotan, että se Inevitable Ribals tulee sieltä. Sitten me voidaan niinku mennä eteenpäin. Ei, ketään ei oo haastettu. Ketään ei oo haastettu. Jos ihmiset haloo vetää Nagamoritsin tai Ghost Pepperin, niin ne saa tehdä sen ihan omilla termeillään. Mä en rupee yllytyshulluttaa ketään tämmöiseen toimintaan. Habanero oli tarpeeksi paha jo. Ketsuppia ja piimää. Se mä ajattelin vetää kahvia kohta. Ja niinku ribolin perään. No vähän niinku kun kaikki vitsit. Ihan perseestä. Ai, mitä te edes teette täällä enää, hyvät ihmiset? Ai niin, mä unohdin. Ootte parhaita ikinä. Woo! Kiitos. Vielä kerran. Selviätkö sä? Enköhän mä selvi.
Kohta on kaikki röörit auki. Joo, herra Mustikka, sinut on haastettu. Pakko vetää. Tai unsub. ei missään nimessä. Vedä Mustikkasen habanero, se oikeesti, se on ihan tarpeeksi. Jos haluat edes vetää mitä tulisi. Siis minä itse, siis teistä on varmasti suurin osa nähnyt sen habanero-video. Se habanero oli silleen, että mä vedin sen ja sit se oli vaan silleen, että okei, se polttaa. Tää oli niinku mä olisin kaatanut jotain sulaa laavaa yhtäkkiä kurkustani alas. Joo, Metal Gear Solidia seuraavaksi. Tulepas tällä rakastettu olo. Joo, se on meidän kommunin pointti täällä. Täällä läppästriimissä. Me vittuillaan, itketään, nauretaan. Joskus jopa toisillemme. Täällä yhdessä. Usein myös joskus jonkun kustannuksella. Suurin osa ajasta se on minun kustannuksellani. Mutta kustannuksella nonetheless. Ja toivon mukaan, no ainakaan mun korvaan ei ole kantautunut siitä, että ketään olisi silleen kiusattu. Mehmosta saa ja Mikastakin, mutta ne nyt on special case muutenkin. Vähänkö mä oon muuten surullinen, jos Mehmus ei oo siellä nyt. Kaikki tää ja sit, hei Kokkifor. Nyt kun mä rupesin kattoo tuota chattia, niin se on niin mahtava nähdä teidät siellä tyypit oikeesti. It almost makes the pain go away. Arvosana 0/. No siis okei, me voidaan tehdä tää Hot Pepper Gamingia mä oon seuraillut tässä viime aikoina aika paljon. Me voidaan tehdä sillä tavalla, että no Mikastakin ainakin on. Joo, sut mä näinkin. Mitä mä olin sanomassa? Mä unohdin aivan täysin. Niin. Mä voin tehdä tällaiset arvosana Choice Chamberille ja sitten tälle Nakamoricille. Okei. 10 asteikolla. Choice Chamber. Tämän hetken kokemuksella 9/10. Se on just loistavaa ajanviihdet. Tarpeeksi haastava, tarpeeksi ärsyttävä. Ja nimenomaan hyvä, koska mä pääsen nauttimaan sit teidän kanssa. Ja te ootte siinä apuna, te ootte siinä haittana. Ihan miten haluatte. Sitten. Nakamoric. 1/10. Ei ollut tarpeeksi tulinen. What up? Okei. 8/10. Aivan sikatulinen. Ja... Au. Mikä siitä puuttu? Afterburni. Se on niin 8/10 oikeesti se vittu se poltti. Se, mä en pysty siis sanoin, mä en nähnyt hetkeksi värejä, kun mä pelasin sitä Choice Chamberia. Kun mä hypin niitä saatana platformeja pitkin siinä yhdessä vaiheessa. Mä olin silleen, että ei vittu, ottakaa nyt, pistäkää ne sinne jo, miksei ne oo siellä jo. Siis mä katsoin sitä ruutua, mä olin hetken silleen, niinku, silmät värähti tällä. En mä tiedä, näettekö te sen, niin mä niinku, tällä pari kertaa. Mä niinku en nähnyt värejä tyyliin. Sellainen pieni hallusinaatiosteitti tuli siinä, koska se oikeasti se poltti niin vitusti mun kurkkuani ja tätä saatana ruokatorvaa. Sitten se hävis. Niin okei, mä vedin tätä saatana litran jäätelöä, mutta siinä tuli jo siinä vaiheessa sellainen pieni, että mitään ei tapahdu. 8/10. Se oli kova setti.